Ja siellä on sitten tuota Jori Hynkkä Kerimäeltä lähdössä. Ja näin sieltä sitten ensimmäinen kilpailija on lähtenyt matkaan. Jori Hynkkä Kerimäeltä vasta 2004-2003. Nämä kilpailuluokat on todettu nyt sinne
Numero kilpailija. Toinen Jyri Ryyppö Kerimäeltä. Kolmas veto. Seitsemän litraa. Ensimmäinen veto on 25.
Aika.
on kuullut, mutta sitten on tulossa alle 3-litrisissä numero 27 Jarmo Taskula Lappeen rannasta. Ja tässä on semmoinen traktori kuin Matteo Arm. 58 kuulut. Thank you.
Thank you.
No niin. Ei meidän traktorit mitään. Thank you.
toisena, eli se jäi. Thank you.
Thank you.
Tervetuloa aikaa, mutta 10 sekuntia ja
Tuolla oli 10 sekuntia aikaa maalin 10 sekuntia.
Tämä on aika minun.